Okei, mä oon nyt Fat Santa-pelissä. Mä en ookaan tätä ennen pelannut. Tää on vähän niinku toi Fat Rabbit, että toi kasvaa toi pukki ja lihoa tossa sitten. Ja pääsin bonuspeleihin ja pelaat oikealla rahalla, niin luonnollisesti, niin lähdetään katsoa, mitä mulle käy bonuspelissä. Oho, aika täydellinen alku. Nyt muuten tuli ihan törkeä hyvä. Mä en ole ikinä aloittanut näin hyvin missään Fat Rabbitissa tai... Kasvaa niinku heti ekalla kierroksella. Nyt muuten tulee rahaa. Lisää kakkuja nyt. Ja heti tuli yksi. Tässä muuten päästään kakkosvaiheeseen. Mä veikkaan, mulla on niin paljon pyöräytyksiä tässä. Ai ai. Noniin. Kolme kakkua vielä. Oi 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 oi. Yksi enää. Sit päästään rahoille. Anna nyt heti seuraavalla, please. Kakku. Ai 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 ai, yksi enää jäljellä. Tuli sieltä. Yes. Nyt muuten tulee raha. Se on vielä parhaassa paikassani. Nyt jotain isoja merkkejä sitten. Näyttää aika hyvältä. Mitä hemmettiä? Oho, se on aika hyvä. Vielä yksi pyöräys. Ui, sieltä tuli hei täys rivi nyt. Nyt tuli raha. Paljon tää on? Meneekö yli satasen? Nyt on jännä nähdä, meneekö satanen rikki. Ohoho! Tää oli hyvä. Ja todellakin oikealla rahalla. Tää on hieno peli, Fat Santa.